Moi, mä oon Rosa ja tossa on mun kaveri Felix. Lähdetäänkö Felix tonne niitylle? Joo. Tuu. Katso, ihanaa. Ei, mitä noi tuolla on? Pikkupuita. Mennään. Nami. Kukkasia. Oudon makuisia. Niin on. Mennään tonne. Me laukataan. Vau, täällä on vettä. Se oli hyvä makusta. Hei kato, nyt mä hyppään. Hui! Tuu säkin.